Se on nätti tyttö. Hän on nyt 5-6 vuotta. Sinne saat kuvata. Ei vielä, ei Se on nyt päällä. Monta vuotta on? Sä et muistella, kun niin monta. Joo, kyllä. Tai neljää tulos, joo, kyllä. Niin. Ja isä oli samanikäinen. Joo, kyllä. Vähän nuorempi oli se. Mutta eikö sulla ikään niin parittaa heitä myöskin? Kun on mun, tai niin kuin, onko sulla joku semmoinen, että toi sopii ton kanssa ja toi ei sovi? No mä katon kaikki vähän sitä sukua ja totta kai mä katon, mitkä niinku sopivat toisten kanssa ja mikä sieltä voisi tulla. Niin, joo, kyllä. Ja muut ovat olleet terveenä, kun pennut tästä myös, kun on sota-ajoisen. Joo, ei ole mitään. Koko kuppa aina, kun nehän on, kun meilläkin ihmisillä voi tulla. Tämä on vähän niin kuin ujoa. Joo, vähän kyllä. Tää on kanssa aika vauhdikas kaveri vissi. Joo, nyt kun se heräsi sitten, niin mennään. No sinäkin, moi. No sinä. Mä haukun hän paksukaiseksi. No mut Tätä. Joo. On sillä vähän leveämpi selkä kyllä kuin muu. On se, joo. milloin hän, onko hän samanikäinen? Hän on samanikäinen kuule. Samanikäinen? Se on muutama, ja nyt hän käy kato Katjan tisseihinkin. Just. Eikä Katja sano mitään. Älä sä sinne rölli sitten, kuule sit se tyhmyks tiivistyy. Ei. Voi. Voi hyvä. Voi, kyllä. Ei hän sano mitään. No kyllä. Ja täällä on, ei ole poikia, kun se on tyttö kans kuule. Se on tyttö kans, joo tää on tyttö kans kuule. No, ai se on tämmönen kun hän on semmonen hieno neiti Diiva nimeltä. Diiva. Onko tää Diiva? Hän on oikein Diiva. Vesilammikoihin ne jos sataa vettä, niin hän... Diiva, voi kun se on nähty. Ja sit semmonen herkkä nakka, vähän kun joku karva menee jossain, on se Voi kun nähty tyttö. Joo, hyvä. Onko hänkin myös osaan pentuja vissiin? Onhan saanut. Onko se niin, että isä ja äiti pitäisi olla pitkäkarvaiset molemmat tai mitä? Ei, niitä saa ihan kaikki värit on sallittu sivussa. Mutta mä mietin just, että pitäisi olla molemmat pitkäkarvaisia. Ei tarvitse. Ei tarvitse. Nyt tulee On kova rähisiäkin näköjään. En mä nyt Ramonaa ottaa syliin. No mä voin ottaa Ota sä Ramona painaa niin paljon. Voi, sä oot ruoka sinä kuule Ramona. Sä oot tullut kottuna silloin kun oot ruokaa. Joo, Ramona on syönyt hyvin. Ja puuro. Niin, ihan totta. Kuinka vanha hän on iäkäämmässä? Kuule 3. Joo, hän on just täyttänyt 3. Mutta nämä kaikki ovat vähän tämmöisiä. Ne on joo, ja kuorsaa ja... Joo, ihan totta. No niin, painava. Onko ne kumminkin ihan, niin tykkää liikkua kumminkin ihan paljon? Joo. Et paitsi tietty talviaikaa kaikilla vähän semmonen, jos on kova pakkanen niitä on. Mutta muuten tää kyllä menee. Joo, Ramona on reipas lenkkeilijä. Joo. Ramona on kiltti tyttöhän, joo. Voi ei. Tuliko maitoa vielä? Kyllä sieltä näköjään vähän tulee. Ja monet emot on semmoset, ne niinku ajaa pois ja vähän nenästä ottaakin, mutta tää on niin kiltti, että tää... Eikä anna periksi. Joo. Nyt hän teki. Nyt hyvä. Hyvä Katja, ei enää. Nyt hän on kato närkästä. Kuinka monta sitten oikein mahtuu sinne sun syliin? Sä istut nyt traktorin päällä. Joo. Kuule. Hän on vähän niinku höpsöttäjä. Joo. Nyt kato. Hän antaa periksi jo. Joo. Voi toi kuule älä viitti. Onko toi se emo nyt tai toi? Ei oo. Hei Paksukainen, lopetas. Paksukainen, Ukrainen, ei voi. Millaisia nimiä teillä on? Jaa. No kyllä. Oletko harrastanut tätä kauan? 20 vuotta. Ja sama rotu. Ei mulla ollut se palene toi Ai se just, joo. Et Ja Tuulossa silloin? Joo, näitä on 8 vuotta niin kuin ollaan tämän rodun. Joo. Mistä syystä päädyit tähän niin kuin näkyy? Mä olen aina tykännyt sivuista. Sitten se oli semmonen, että nyt mä
otan Ai, ai, ai. ensimmäisen ja siitä se lähtee. Älkää tytöt riidelkö. Kovasti niitä muita pois laittaa. Niin, se oli niin paha paikka, että mä vieläkin mulla on kauhean huonoa vaikutelma, kun mä voin kaikkea pitää. Niin. Eikö se vaikea luopua sitten, kun on pienet? On. Ja tietää, että semmoinen Joo, kyllä, niin se helpottaa. Joo. Ja sitten kun näkee niitä jälkeenpäin saa kuvia ja kuuluu, niin se on aina Se oli aika epäreilu veto kyllä. Meillä on ollut niinku just Hyökkää selkään tolleen noin. He ovat lähteneet kovia niinku emosta ja mun mieli 15 vuotta. Anna sen mennä. 13 vuotta, eli 14 vuotta. Ja tää saa komennut ihan kivasti. Ja ihan kiva niinku sillä tavalla, että voidaan soittaa ja tietää. Se kuuluukin. Se kuuluu asiaan, joo. Se tulee niinku perhe tuttavaksi Joo, olla. näin on. Joo, kyllä. Niin vaikka vähän semmoinen... Kyllä sä oot aina vaan kuulee siinä. Eikö se ole? Ei sitä kauan jaksa pitää. Ei pitää olla aina. Niin. Ja tää. Tarvittaa nyt usein. Ei hyvä ollut. Hyvä syydä. Etäisyyden. Etäisyyden. Joo. Oi Ramona. Diina tuli tämmönen leikki-ilta vai? Niin. Et oo nukkukaan siinä. Joo. Nyt. No niin, oi, sä olit kiltti. Joo, sä olit kiltti.